Elikkä Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Mm. Ja 2007 neljän kuukauden välein tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisen kannattamatonta. Mm. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukko ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Mm. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin vakavissa tätä systeemiä. Ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin nämä uranin käyttäjät olivat vain ihmiset, että mistä tehdään urania. Mm. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieldi ja Super Phoenix ja Japanin syöttöreaktorit jäljiltä valtavat määrät tätä START-sopimuksissa ylijäänyttä uranipolttoainetta. Siinä oli vain semmoinen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia. Mm. Henkenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAA:lle. Ja sitten vietti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäisen vuoden. Mutta 2009 varattiin koneisiin, 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioihin näitä polttoaineladattuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli 3-kertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Niin, ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja vetvel-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentuma. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki ja se puhalletti suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että niin, näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin nynäpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso nousi valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään Semtriderin kauhia määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, että se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteestä, ettei typpikehän räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomaat, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen, ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin harpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehän valtavat määrät energiaa, mutta ne pöllöit ajunutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalasta tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken sen energian maaperään. Mm. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän. Se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, tai 2,5 päivää mennyt, niin sitten tämä maaperässä oli nämä kvartsikiteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeaa värähtelemään, ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muuttui epävakaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Mm. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että tuo noin, niin se tektoninen sauma laukesi, ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantahan, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homman, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin, se sanottiinkin suoraan, niin se jälkilämmön pumppamisen mereen ja ne joudu vajaamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Mm. Sitten tuli semmoinen ilmiö, että kun kuumaa höyryä ruvettiin jäämään ulospäin, niin se alkoi niin kuin hengittämään. Elikkä, ja se otti happia sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo. Ja ensin sieltä räjähti reaktori numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktori numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperä oli tektonisesti niinku aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomivoimalat räjähti. Siellä oli 0,5 kilometrin patsas, mikä sieltä 3. läksi. Joo. Se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatraattia, mikä on jäämuodossa oleva metaania. Ja se perustuu siihen painetasapainoon. Se on hyvin herkkä tasapaino. Se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri ja juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut säteilyerosoinnut valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktori alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkeen tapahtui sitten sillä lailla, että se 4. reaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin muuttui, se muuttui 160, siis tämä on Nils Axel Mörnerin niin kuin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaaniklaatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämään putkeen. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania missään. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metriä paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Sieltä on niin kuin suoraan tullut leka sieltä maan sisältä. Se metaaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi semmoinen niin kuin tikin liäki, semmoinen se sinisen kilometrin korkuisen liäki sieltä suoraan sieltä reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi semmoinen puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloiden alle kato suoraan joka ainuvan päältä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi olkiluorossa, niin siellä on joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakka metaaniklatraatti. Ja se on noin kilometripaksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämä homma ensimmäisenä, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niitä enää sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa enää voida käyttää, ei mitään, siellä on se metaaniklatraatti holvannut se systeemi, sieltä alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten siellä on mennyt Amerikassa 10 reaktoria, Kanarassa, sieltä on mennyt Ranskassa tällä hetkellä kulma savuttaa 2 reaktoria. Sitten on joka puolella maailma niin tämä sama ongelman kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HARP? HARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin kuin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on, kato. Joo. HARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin kuin mikroaaltouuni aukasta ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä × 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei, ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on 2 kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin kuin maailmassa, Saksassa muistaakseni on 1, niitä on pisin pitki siellä. Ja HARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että sillä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalassa tulee säteilyonissa tai pilvi, ja se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä, kato. Niin siitä HARPilla voidaan kuumettaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200–1500, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ahaa. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Joo. Ja sitten HARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Sillä voidaan esimerkiksi Fukushiman aikana, niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HARP teki keinotekoista sadetta, että se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manualisoida sitä, mitä sentrailauksella. Se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kiertää, onko se vähän niinku satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät, siellä on valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 MW HARPin käyttämiseen. Ahaa, okei. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettynyt. Tämä tuli, puhutaan semmoista käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Virorannikossa rupesivat tekemään ne systeemejä. Ja mä olen nähnyt niin kuin sitä, se oli jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Aha. Eli se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kuin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustui jo aikana, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkoinen hallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä, että pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökänneet sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HARPista torjuoksesta tätä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomeenkin ollaan jo HARP-hommaa. Ahaa, eli HARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen harppijärjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommia. Eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilata. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita se harpilla esimerkiksi sateenpistoja. Just. Ja pystyykö tällä harpilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis juuri niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että harpilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä harppipommitusta. Ja ne, sitä on täällä netissä paljon sanottu, että jenki hyökkäsivät niin silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmään mukaan. Aivan. Mutta tämä juuri nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, niin on juuri se nimenomaan, että harppia käytettiin käskystä torjuaksi sitä kohonnut tai säteriönisaatiota. Aivan. Elikkä huomakkaan tuosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa se esimerkiksi tämä ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteionisaatiosta, se muuttuu semmoitteeksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilman, niin sä kuolet siihen, se polttaa sinut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluorossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle, ja puuttava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, ne on radioaktiivisia. Aivan, selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo.